Ja yli 5 sentin korkkarit siis sääntöihin kuuluu. Ja edelleen Frätkä Mimmit ovat kärkessä yhdeltä, mulla on kypärä. Taksia ei saa kaataa. Nyt amikset lähtee hirveisen liintoon. Täällä johtavat vielä toistaiseksi lailla amisosasto. Siellä sipsuttaa kuin Bambi heikoilla jäillä tämä kilpailija. Aivan sinne tuli ensimmäiset Lasse Virenit. Annetaan apulet, Lasse nousee ja Lasse tulee vielä maaliin.